Rugby, kaikki tietää mikä on tapahtuma ja mikä on homman nimi. Tai se oli tarkoituskin, että ajettaisiin täältä meidän tallistamme satamaan ja satamasta Ruotsiin ja pidettäisiin Ruotsissa hauskaa ja kokeiltaisiin autoa, miten se toimii ylipäätänsä. Sekä ajattavuuden kannalta että moottorin kannalta ja sitten ajettaisiin takaisin. Sinne päästiin itse asiassa aika netisti näin oikeastaan aika ongelmitta ajamaan sinne asti, ettei tullut kertaakaan kenttähuoltoa, mikä on erittäin poikkeavaa muista reissuista. Ja yleisesti oli ihan makea kokemus. Että kiitokset ja terveiset sinne. Siellä otettiin itse asiassa ajoaikaa silleen ihan strategisista syistä, niin perjantai ja sunnuntai, että perjantai siis grippi slikseillä ja sunnuntai sitten vähemmän pitävillä renkailla. Eletään perjantaita ja ratapäivät alkoi ihan hetki, puoli tuntia sitten. Täytyisi katsostaa tuo auto ja katsoa miten se toimii. Ei oo tosiaan aikaisempaa kokemusta auton käytöksestä ja muusta. Perjantai-ajoissa niin tuli ensimmäiset tämmöiset viat esille. Siellä oli tulpajohdon silikoni sulunut, tai itse asiassa sulunut, syttynyt kuinka vaan. Sitten siinä meni oikeastaan perjantai-ilta lauantai korjaalle, piti ottaa screamerit ja portit irti ja sunnuntai varten niin valmistauduttiin ja piti päästä kokeilemaan vähän miten tommonen vähän vähemmän pitävällä renkaat menee.
varsinkaan tuollaisella tehostamattomalla ohjauksella ja semileveillä slikseillä niin ei kovin helppo käyttöön, kun kierroksia on 4,5 tapista tappia ja jäykkä kuin mikä. Itse asiassa nätisti istuu kyllä radalla se vehje muuten, mutta aika raskasluonteinen ajaa. Vielä tuommoisella moottorilla, joka antaa joko ei mitään jotain täydet. On vähän mielenkiintoinen kokonaisuus sinänsä. Jep. Sieltä tuli semmoista tällaista liekkiä jotain. Siinä iski pieni semmonen, ei nyt hätääntyminen, mutta vähän semmonen what the fuck tilanne, että mitä tehdään. Ja radalla oleva tai radalla vaikuttava palomies ei ollut paikalla. Se oli siellä heti sisääntulolla, niin kun mä ajoin sit ohi jo, niin tästä oli yksi ruotsalainen jätkä, joka sitten oli tämmönen kaikkien automiesten rakastama jauhesammutin käsillä ja sitten kysyi, että törättääkö, niin tuli vähän semmonen pakko tilanne, vaikka ties tavallaan mitä se seuraa ja se sitten törätti sinne. Siellä oli kirjaimellisesti jauhetta, niin siellä niinku, missä takapenkit on aikaisemmin ollut, vaikka konehuoneessa sitä suihkutettiin, että sitten niinku meni joka paikkaan. Äkkiä pesuun ja autotrailerille ja puree hammasta ja häntä koipeen välissä kotiin. Hyvän jälkeen. Ottaa ja purkaa ja putkee. Ollaan matkalla kotiin taas. Nyt on semmonen harmillinen homma, että taustalla näkyy jotain aivan semmoista, mitä ei ollut nyt laskettu mukaan tähän meidän tilanteeseen. Eli Volvo on trailerilla. Paljon paskaa, joka kerran ajaa kertaakaan, kun koko ajan sulaa tai syttyy tulee tai jotain muuta. Mutta näillä mennään, näillä on edettävä, niin keksitään sitten syksyksi jotain mukavaa näillä.
molemmat ollut kesällä duunissa. Mä oon aamuvuorossa ja Etsi on toisessa firmassa iltavuorossa. Et se on vähän huono yhdistelmä, sanotaanko niin, että jos mä lähden aamulla duuniin ja pääsin siihen aikaan, kun Etsi on ollut tunnin jo duunissa ja sitten se pääsee vasta ennen keskiyöt himaan. Se on aika paska yhdistelmä sit, niinku kuvauksen kannalta. Toivotaan, että tulevaisuudessa tulee parempaa aikajärjestelyä, että saadaan ne videohommat kondikseen, koska sitähän te kaikki haluatte. Eikö niin? Se on ensimmäinen syy ja toinen on tämä, että sieltä on vaihdettu aina toinen toistaan komponentteja. Eka oli vesipumppu paskana pari viikkoa. Vaihoin vesipumpu niin saman päivänä, kun mä pääsin himaan, niin startti hajosi. Kun startti saa uusittua, niin hajoaa perään. Että se on ollut vähän tämmöistä komponenttien vaihtoa tämä kesä. Ja toisaalta ehkä ihan hyvä testikesä sinänsä. Saa hiottua sen niin semmoisesta timantiksi, kun tämmöisen vanhan traktorin nyt voi hiokkaa. Tää pois. Saa pelkästään kiertää toi vesitulva. Hyvä. Pyöriikö se pumppu mukaan? Ei, tää oli taas. Vittu, tää oli jotenkin niin perkeleesti tätä virtaa. Vituttaa. Ei ollenkaan, mies on kummaa sen myynyt. Mulla on tässä tallin pihassa nyt 3 autoa ja yksikään näistä toimii niinku kuuluu. Ja 2 on moottori. Joo, ihan hyvin menee muuten. Mulla on kotona vielä 2 autoa, toinen lähde käyntiin ja toisessa moottori. On siinäkin moottori, mutta siinä on konepaska. Sitten mulla on mökillä yksi vene ja sekä tyhjää. Ja karting-autosta on akseli vinossa. Ja todettiin just vesipumppu on rikki. Cruisingin aikana mulla palo sulake. Toi vuotaa lohkokylästä vähän vettä, mulla on ilmeisesti vesiliite vähässä. Sekä perushuoltoa tai harrastamista. Kyllä mä tulin kotiin tänään päälle. Kyllä mä tossa sulitinkin, kun tähän tuli. Boing. Mä ihmettelikin, että piti vähän meteliä. No niin, tämä on pinjoni. Tai entinen pinjoni. Se piti vähän meteliä ja se ajan myötä rupesi pitää vähän enemmänkin ääntä. Et ihme, että nyt ei räjähtänyt suoraan niinku paikalle, että kerettiin kuitenkin vaihtaa. No menikö paremmin? Meni se paremmin. Ei vielä hyvin kuitenkaan. Lisää tarvii. No se pitäis 4:llakin vielä suttua ja 5:lla. Sairaan siistiä. On. Niin kuin moni on ehkä Instagramin kautta huomannut, Bamse Racing. Viime vuonna tuli hankittua sellainen vanha 80-luvun tuulillisen vene, joka on suomalaisvalmisteinen runko ja siinä oli semmoinen pikku jamppa perässä. Ja nälkä kasvoi vähän syödessään siinä samalla, kun yksi näistä tallilaisista hankki samanlaisen moottorin, mutta mikä oli noin tuplakokoinen ja tuplatehoinen ja ei enää itsellään vauhti riittänyt, että pysyy perässä, niin sitten siinä kävi monen mutkan kautta silleen, että mä saan vaihdettua sen mun hyväkuntoisen 60 jampan sellaiseen V4 2-tahti jamppaan ja vene painaa 200 ja moottori 140. Sinänsä ihan mielenkiintoinen laite. Siellä on monen ilmeet ihmeelliset, kuten meidän rakkaalla mökkinaapurilla, joka uhkailee merivartiosta hälyttämisellä, jos paljon ajellaan siellä meille päin.
bound only by frozen memories. Get away, get lost. Get away, it's fine. Get away, racing all these broken dreams tonight. Okei. Yleisön pyytämänä mä voin kertoa yhdestä semmoista hauesta. Mä leijuin siitä sen takia, koska late oli niin vitun kyrpä otsas, kun mitä siitä tuli? Siitä tuli munat pataa. Niin tuli muuten isollakin. Ja siitä on tullut... Mitä? Armo. Siitä tuli sen takia pieni meemi ja no ei sit sen enempää. Ei se painanut. Se on ihan perushöttöä. Se painoi joku lähellä 10. Täällä on semmonen asia, mitä ei kansakalastajat oikein kestänyt. Ja sit piti mainita sitä aina joka 5 minuuttia. No niin, tää kausihan loppui tietysti siihen. Me oltiin itse asiassa mentiinkin semmoiseen paikkaan kuin Extreme Car Show. Ja viikonloppuun ennen sitä mä ajattelin, että mä ajansakin vielä sinne paikan päälle, mutta koska auto on rakennettu niin sanotusti patent pending, niin se sitten viikonloppu aikaisemmin rupesi vuotaa vettä lohkoja sylinterin kannen välistä. Ja Seksisepon säästämän Sprinterin kanssa niin vehkeet trailerille ja messuille ja pystihän sieltä tuli. Mä kertonut sit mun 10 kilon hauesta. Päätettiin tälleen ennen kuin ruvetaan purkamaan mitään, niin pitää pienet semmoiset virallisen epäviralliset päättäjäiset kaudelle. Ja soitin sitten viikko sitten Peltolalle, että jos kiinnostusta lähteä tänä Lahden Extreme Car Show messuille. Ja me sitten saatiin aikaiseksi tämmönen pieni standi ja mä toin Volvon tänne ja Teemu toi Mersun. Sitä mä kysyin eilen itse maistelulta, että vaikka sä ajat auton kuinka paskaksi, niin miten ihmeessä tämmöisiä saadaan niinku rikki? Tuossa on useampi heppi ja sitten Sikaflex varmistuksena. Kamse, Volvolla turbotettu 242. Saatiin tämmönen avokätinen pieni tarjous, että päästään ostaa illaksi virvokkeita näin
hienolla kyydillä. Ei tarvinnut taksia ottaa, kun kaikki vehkeet on tuolla näyttää. Ei sitä paljon No pienemmällä niin, kehtaa lähteä. Lauri ei muuta kuin kyytiin vaan. Jos täällä kyyti nyt kelpaa. Henkilökohtainen kuski. Tällainen olisi kyllä hyvä ostaa, lähteä pikkasen vetää mökäilyyn, mutta se on vaan, että ketä helvetti haluu ajaa. Lyhyen yöunien jälkeen täytyy ottaa vähän semmoista, että pysyy hereillä. litrasen V8 dieselinä. Näihin tunnelmiin jatketaan tästä.